No niin, heippa taas ja tervetuloa ensimmäiseen liikuntavarttiin. Eilen käytiin vähän noita kotoa löytyviä välineitä läpi ja tänään päästään sitten ekan kerran varsinaiseen treenin makuun. Elikkä meillä on tänään luvassa villasukkajumppa. Sä tarvit siihen villasukat, sitten mahdollisesti lapaset, juomapullon tai juomista ja sitten jos löytyy kotoa jumppamatto, niin senkin voi ottaa sitten siihen mukaan. Ja me tehdään tosiaan tänään Jaanan kanssa yhdessä ja mä näytän villasukkajumppaa vähän raskaamman liikkeen ja Jaana sitten tarjoilee siihen vaihtoehtoja. Jos tuntuu liian raskaalta, niin sitten voit kokeilla tuota vaihtoehtoliikettä. Yes. Me ei laiteta tänne musiikkia taustalle nyt ollenkaan, mutta sä voit siellä kotona pistää jotakin musiikkia taustalle, niin menee reeni oikein mukavasti. Me aloitetaan alkulämmittelyllä, eli laita sieltä ne villasukat jalkaan, pukkaa vähän mattoja pois lattioilta tieltä, niin sulla luistaa ne sukat sitten paremmin. Ja kun oot valmis, niin lähdetään lämmittelemään. Pyörätä ensin hartiat taakse pari kertaa. Oikein isoa ympyrää. Jes, vielä muutama. Ja vaihda sitten eteenpäin. Ja hyvä. Sitten lähdetään tekemään hiihtoliikettä. Ihan semmoista pientä. Ristikkäiset raajat menee yhtä aikaa eteen taakse. Ja sitten lähde isontaan. Ja taas pienennä. Ja vielä iso. Liuutat molempia jalkoja eteen ja taakse. Rupiaa tuntuu siellä reisissä. Jes, hyvä. Sitten jalat jatkaa, mutta ota kädet yhtä aikaa. Eteen ja taakse. Ja vielä pari kertaa. Ja hyvä. Jalat yhteen. Tehdään tämmöistä twistausliikettä. Eli lähdet kääntämään polvia puolelta toiselle. Paino väkijöiden päällä. Ja kun käännät polvia oikealle, niin kädet menee vasemmalle. Ja toisin. Kokeilepa ottaa siihen kyykistys yhtä aikaa. Meet alas ja nouset ylös. Treeni on aika tehokas. Kyllä. Eli vaikka villasukkajumppa on kyseessä, niin tällä saa kyllä tosi tehokkaan treenin aikaiseksi. Ja vielä kerran alas ylös. Hyvä. Sitten meillä on vielä pari lämmittelyliikettä. X-hyppy, mutta nyt me tehdään liuutuksena. Eli jalat ei irtoa sieltä lattiasta. Että sä voi tehdä vaihtoehtona sitten pikkusen kevyemmän. Vain toinen jalka liukuu. Just niin. Mutta molemmat kädet tekee sen X-liikkeen. Ja vielä muutama. Jes, hyvä. Sitten liikutaan ensin tuonne päin. Okei. Jalat yhteen. Ja nyt me lähdetään liikkuun twist-käännöksellä sivulle. Meet semmoisen pikkumatkan ja takaisin. Ja taas. Jalat lähellä toisiaan. Joko tulee lämmin? Tulee. Hyvä. Ja
Ja vielä kerran takaisin. Hyvä. Sitten otetaan vielä ravistelut. Aloita jaloista. Ja kädet. Nosta vähän hartioita, pyörittele hartiat taakse. Kädet ristiin ja pyöritä rauhallisesti. En tiedä teistä, mutta mulla on ainakin lämmin. On. Hyvä. Yes. No sitten me lähdetään siirtyä sitä jumppaa tai varsinaista treeniä kohti. Meillä on 5 liikkeen villasukkatreeni. Ja nyt me näytetään teille ensin nuo kaikki liikkeet läpi. Eli testaa tässä samalla, kun me näytetään, että mitä on luvassa. Ensimmäinen liike, meillä on kyykky sivulle. Ja me aloitetaan se niin, että sulla on jalat yhdessä. Sä voit pitää kädet joko siellä vyötäröllä, tai jos haluat kyykistyä niin, että sä ojennat aina kädet sinne eteen, niin sekin on vaihtoehto. Eli lähdet liuuttaan jalkaa sivulle. Ja kyykistyt alas. Ja tässähän sitten helpompi versio on se, että tekee vähän pienempänä sen liikkeen, ei meekään niin alas. Polvet huomioiden. Kyllä. Paino jää aina sinne paikallaan olevan jalan päälle. Hyvä. Eli se on meidän eka liike. Sitten meillä on luistelukyykky. Eli lähdetään liuuttaan tänne taakse ristiin ja takaisin sinne omalle paikalle. Ja tässä taas kädet voi olla siellä vyötäröllä. Tai jos saat tasapainon paremmin näin, niin sekin on ihan hyvä. Ja jos tuntuu hankalalta, niin vaihtoehtoinen liike tälle voisi olla ihan vaan suora askel kyykky taakse. Jes, se oli toinen. No sitten meillä on selinmakuulla tehtävä liike. Takareidet. Eli käydään sinne selinmakuulle. Kannattaa tuoda peppu aika lähelle sitä maton reunaa. Ja täältä me nostetaan lantio ylös. Ja joko vuorojaloin lähtee liuuttaan jalkaa suoraksi. Tai sitten... Jos haluat lisää haastetta, niin kokeile tehdä jalat yhtä aikaa. Kaikista tärkeä on se, että koko liikeajan peppu pysyy irti sieltä matosta. Eli et laske takapuolta alas. Siinä oli meidän 3. liike. Sen jälkeen meillä on vatsoille liike, vuorikiipeilijä. Kädet paikallaan punnerusasennossa, tai kuten Jaana tekee tuolla, niin tuossa kyynärnojassa. Yes. Ja viimeinen 5. liike. Siihen tarvitset ne lapaset, tai sitten jos sulla ei nyt ole niitä, niin sitten voit ottaa sukat. Pyyhkeellä voi tehdä, tai sitten ottaa ne sukat pois ja laittaa sukat käsiin. Ja punneruksia on luvassa. Me tehdään nyt punnerukset niin, että meillä on polvet täällä lattiassa. Ja täältä lähdetään aina avaan sivulle ja takas keskelle. Ja hieman kevyempi versio tuolla Jaana näyttääkin. Konttaus, ylempänä. Joo, konttausasennossa ja ihan vaan. Molemmat kädet yhtä aikaa liikkuu sivulle ja yhteen. Yes. Jos tuntuu ranteissa pahalta, niin voi käyttää käsiä sinne sivulle, sormet ulospäin. Kyllä. Jes, nappaapa vähän hörppyä sieltä ja sitten me aloitetaan ensimmäinen kierros. Elikkä meillä on tässä nyt rajallinen aika, niin me tehdään Jaanan kanssa vaan 1 kierros. Mutta jos sä haluat tehdä pidemmän reenin, niin sä voit tehdä tämän saman jumpan vaikkapa 2-3 kierrosta. Ehdottomasti 3. Selvä. Pidä kierrosten välissä pieni tauko, mutta nyt kun me tehdään vain 1 kierros, niin me tehdään nämä liikkeet aika lailla putkeen.
Ja mä en laske tai kato aikaa, vaan mä menen vähän sen mukaan, että mikä tuntuu hyvältä. Mutta jos haluat katsoa sen ajan, niin vaikka 30 sekuntia tai 45 sekuntia. Jes. Aloitetaan. Meillä oli sivukyykky. Ja annapa mennä. Joko kädet lantiolla tai sitten tuo aina kyykistäessä kädet eteen. Aina hyvästä ryhdistä lähtöisin, niin alas ja ylös. Eikö vaan? Kyllä. Ja paino siellä tukijalan päällä. Rupiaa jo tuntuu pikkuhiljaa, niin vielä tehdään vähän. Ja viimeiset kaksi. Ja viimeinen. Hyvä. Kevyt ravistelu. Luistelukyykky seuraavana. Eli jalka menee täällä takana ristiin. Anna mennä. Ja helpotettu versio, sitten jalka suoraan taakse. Ja jää pikkusen ylemmäs, jos polovisa tuntuu pahalta, niin jää vähän ylemmäs sitä. Ei niin kyykky mitään. Hansu tuolla tekee. Ja vielä muutama. Kaksi. Ja viimeinen. Hyvä. No sit päästään sinne matolle. Takareidet. Joko vuorojaloin tai sitten molemmat jalat yhtä aikaa. Nosta lantio ylös ja anna mennä. Ja yritä kannatella lantiota mahdollisimman korkealla. Liike tuntuu siellä takareisissä. Jos teet yhdellä jalalla, paina jalkaa kunnolla lattiaa pitkin, kun palautat jalkaa. Se tuntuu hyvin siellä takareisissä. Ja muista hengitys. Hengittelet välillä, niin on mukavampi tehdä niin kuin loppuun asti tämä kierros. Vai mitä? Kyllä. Hyvä. Vielä pari toistoa. Kaksi. Ja viimeinen. Hyvä. Sitten meillä oli vuorikiipeilijä. Ota hyvä aloitusasento. Ja anna mennä. Hiissaat jalkoja vuorotellen. Polvi tulee vatsa alle. Herkästi kun väsyy, niin peppu lähtee nousemaan tänne ylös. Oot tarkkana, yritä pitää selkä suorana, lantio alhaalla. Viimeiset 10 sekuntia vielä jaksat. Ja 5, 4, 3, 2, 1, hyvä. No niin, lämpö on päättynyt. Onko väri vaihtunut? On. Hyvä. Hyvä, ota päivä sitten sieltä ne lapaset. Lisää tai lämpöä. Jos ei ole lapasia, niin sitten sukat käsiin. Viimeinen liike, punnerrus. Ja sitten ollaan ekaa kierros tehty. Kädet sieltä keskeltä auki. Mä siivoilen vähän tässä. Pää koko ajan selkärangan jatkeena. Ja selkä on suorassa, niin kuin pöydän kansi. Ja vatsa tiukka. Kyllä. Ja hengitä. Veä tappea ja puhalla tulos.
Ja vielä viimeiset kaksi. Oikein hyvä. No niin. Siinä oli eka kierros. Tee sä kotona se toinen tai kolmaskin sinne perään. Otat nyt pienen huilitauon, hörppäät vettä. Ja... Sitten 45 minuutin reeni päälle. Kyllä. Ja huomenna me jatketaan sitten tuolijumppa, jossa käytetään pyyhkeitä apuna. Siinä on pikkupyyhe ja iso pyyhe, että varaan ne sitten mukaan huomiseksi. Yes. No niin, näillä mennään. Näillä. Lähetään suihkuun. Kyllä. Heippa. Heps.